hyvät katsojat, PK Kouronne numero 5 pelaajana, minä katsojana, sinä. Näin se lähtee ja aloitus on aivan surkea, mutta se ei vielä mitään määrää. Niin kuin huomaatte, Duer Röd, se on hieman epäselvä. Kyllä se sieltä löytyy. No niin, sieltä se lähtee, PK lähtee käyntiin. Näin, ai. No ainakin piippari saatiin pois. Mitkä ovat pelaajan lähtötuntemukset tähän matsiin? Tilanne näyttää epävarmalta, mutta eiköhän tämä tästä. Hyvä on. Jatketaan. Ja näin hän saa jälleen vuoron. Onnistuuko hän? Kyllä. Siinä on ehkä hieman onnenkantamoista, mutta onnenkantamoisetkin lasketaan aivan yhtä päteviksi kuin normaalitkin lyönnit. Ja näin siinä on taas hieman onnea mukana. Se on vain hyvä. Kyllä, loistavaa työtä. Hän näyttää nyt olevan todella varmalla otteella mukana tässä pelissä. Nyt on mietintämyssy käynnissä. Mitä hän tekee? Hän tekee virhepäätelmän ilmeisesti. Löin hutiin. Sieltä tuli tarkennus. Mutta nyt vastustajan on aika koittaa parhaansa. Näin hän vähän levittää pakkaa. Ei mitään vaarallista ole vielä tapahtunut. Kuitenkin on muistettava, että punaiset on saatava ensin pois laudalta voiton tai edes tasapelin aikaansaamiseksi. Näin näyttäisi olevan enää 3 punaista jäljellä, jotka ovat aivan vielä mahdollisia lyöntiä. Meneekö se? Ei se mene, katsokaa. Siinä on 2 senttiä laudasta, eli pussin suusta jäi, mutta miltä näyttää vihreiden tilanne? Sieltä munkitetaan 1. Sitten siinä on nyt ratkaisun paikat, nyt alkaa tunnelma tiivistyä tässä. Näin sieltä viedään ensimmäinen, miltä näyttää 2-2 napeissa. Mitä nyt tehdään? Ei, meneekö se? Ai, nyt näyttää erittäin huolestuttavalta tilanne. Niin jos vihreä lyö ensin kaikki pois, hän voittaa. Siinä olisi nyt viimeinen. Mitä hän tekee? Katsokaa mihin se menee. Kuulitteko äänen? Vihreä ei mennyt, mutta ääni kuului. Se tarkoittaa... Kyllä! 2 vihreää, mutta... Tämä kruunaa koko komedian. Peli on menetetty siinä silmänräpäyksessä. Loser kertoo kaiken. Hyvää illan jatkoa.